kaikki ja tervetuloa Helsinkiin, jonne me laskeutuneet 15 minuuttia aikataulusta edellä. Olkaa hyvä, istukaa vielä paikallanne turvoin kiinnitettynä ja pitäkää koneen varoituskäänit ja käytää vapaana kaikista käsimatkatavaroista, kunnes kone on täysin pysähtynyt ja turvamerkkivalo on sammutettu. Avatkaa varovasti matkatavarahyllyjen luukut ja muistakaa ottaa mukaan kaikki henkilökohtaiset tavaranne. Voitte käyttää nyt elektronisia laitteita normaalisti. Tupakointi ja sähkösavukkeiden käyttö on edelleen kiellettyä. Koko meistä puolesta kiitos, että lensitte tänään Norwegianilla ja toivottavasti tapaamme pian uudelleen. Hello everyone, welcome to Helsinki, where we have landed 15 minutes ahead of schedule. Please remain seated with your seatbelt fastened and keep the emergency exits clear from all hand baggage until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead bins and remember to take all your personal belongings with you. You may now use your electronic devices. Please note that smoking and the use of electronic cigarettes is not permitted. On behalf of the entire crew, thank you for flying Norwegian today and hope to see you aboard again soon.